No mitä tästä tulee, kun te valmistutte? Talonrakentajia. Molemmista? Kyllä. Joo. Mitä kaikkea tällä alalla tehdään? No, me opetellaan kaikkea rakentamista, runkotöitä, sitten kaikki sokkerit, kaikki nämä perustustyöt ja muut. Niin kuin ihan niin kuin siirrettyä. Tämä monipuolista hommaa. Joo, monipuolista. No miksi te olette hakenut tänne? No se tuntui mielenkiintoiselta ja Lappiala on muutenkin hyvä koulutus. Sulla onko sama? Joo, sama on. Et ja niin kuin tämä Raksa hommissa, niin sitä niin kuin joka ikinen päivä on erillään. Sitä ei ole koskaan sitä samaa tiettyä asiaa. No onko opiskelu ollut sitten semmoista, kun te odotittekin? Joo. On ollut. Onko ollut positiivisia yllätyksiä? No, en voi sanoa, että minkälaisia yllätyksiä, mutta just semmoisen, niin kuin minä ajattelinkin se olevan. Te ei ole harmittanut, että tänne on hakenut? Ei yhtään. No mistä tältä alalta valmistuneita voi sitten niin kuin pongailla tuolta työelämästä? No, työmailta ja semmoiselta. Minkä tyyppiselle ihmiselle te suosittelisitte tätä alaa? No semmoisille, jotka niinku tykkää tehdä niinku oikeasti töitä, jotka tykkää tehdä käsillä kaikkea näin ja niinku tykkää ajatella ja näin. Ja ei niinku todellakaan tykkää tehdä niinku sitä tiettyä tylsää toimistohommaa tai näin. Että joka haluaa niinku, tykkää vähän niinku kaikineen päivään niinku aina erillään. Niin. Pitää varmaan olla kuitenkin sitten myös motivaatiota, että tänne ei kannata tulla. Jos ei ole minkäännäköistä motivaatiota. Joo, eikä kannata pelätä likaisia paikkoja. No onko jotakin semmoista, mitä pitää ottaa huomioon, kun tänne hakkee? No, terveys on semmoinen aika, että jos sulla niinku oikeasti on niinku selkäkivut on todella pahat, niin ei sitten kannata missään nimessä. Että täällä tulee niinku oikeasti kroppa aika koville jo tulemaan. Että no onko sitten jotakin semmoista, mitä pitäisi osata, kun tänne tulee? No ei oikeastaan, että kyllä täällä opetetaan aika hyvin. Että ei ole semmoisia kriteereitä? Ei, mutta pitää kumminkin olla semmoinen tietty voima, että jos on semmoinen tosi heikko eikä jaksa tehdä mitään, niin sitten ei vaan kannata. Että kaikki kuitenkin opetetaan sitten? Joo. No onko sitten jotakin semmoista, mistä voisi olla hyötyä? No tietenkin työkokemus on aina hyödyksi ja se tietää jo perusteita. Mitä valmiuksia tämä antaa niin kuin loppuelämään nähden tämä koulutus? Että sitten jos ei jääkään tälle alalle, niin mitä tästä jää kuitenkin sitten niin kuin käteen? No. Hyvät kouluttautumismahdollisuudet. Tästä on hyvä lähteä sitten ammattikorkeaan jatkamaan. Ja sitten varmaan helppo tehdä itse kaikkia. Joo, se on tosiaan. Tämä kumminkin on sellainen tietty käsitys asioista, mitä niin kuin tehdään näin. Ja kaikkea tällä. Kun rakentaa sitten joskus tulevaisuudessa oman talon, niin sitä tietää suurin piirtein, mitä tehdään näin, ja tietää niin paljon asioista ja muuta tällä. Että kyllä se helpottaa. No mikä on ollut sitten parasta tähän mennessä teidän opiskelutta aikana? Työmaat. Joo, se, että on monipuoliset työmaat.